Minulla on suuri ilo toivottaa lavalle ruotsalainen legenda. Sen takia mulla on nämä ruotsin väritkin tässä ihan tarkoituksella. Hän aloitti uransa 12-vuotiaana 50-luvulla. Ja vuonna 1971 hän perusti kvartetin Jan Garbarekin, John Christensenin ja Palle Danielssonin kanssa, joka oli yksi näitä uraurtavia eurooppalaisia kvartetteja, josta myöhemmin tuli sitten tunnetuksi Keith Jarrettin kvartettina noin 10 vuotta myöhemmin siitä, kun hän aloitti sen saman bändin samojen muusikoiden kanssa. Ja hän on yksi ECM-levyyhtiön pitkäaikaisimpia levyttäviä artisteja. Laskin, että tuolla Dikeliuksen emulla taitaa olla 6 Bobo Stensonin levytystä tuolla, joita voi sitten käydä ostamassa. Tämä on kyllä harvinaista saada hänet Suomeen. Todellinen Eurooppa-jatsin legenda. Toivottakaa lämpimästi tervetuloa Bobo Stenson. Nu ska jag börja med svensk folkmelodi från södra Sverige. Den heter så mycket som Förtvivlans polska. Thank you.
Thank you.
var ett stycke av Wolf Biermann. Det heter Uppmuntran. Ermutigung. Thank you.
Thank you.
Det heter Alone Together. Thank you.
Mm-hmm.